ei rakennuttaja tai rakennusurakoitsija. Ympäristön seurantapalvelumme tarjoaa mahdollisuuden erottua kilpailijoista näkyvästi. Käytämme dronea rakennusprojektin ympäristön ja etenemisen tarkkailuun. Ilmasta käsin saamme aivan uuden näkymän koko rakennusprojektista kertakatsauksella. Jokaisesta lentokerrasta koostetaan raportti, jossa käydään läpi valitut kohdat. Saat linkin verkkosivulle, jossa voit tarkastella kaikkia luotuja raportteja sekä katsella videoita ja kuvia, joita lentokerroilla on otettu. Lennot suoritetaan sellaisena aikana, kun se ei aiheuta mitään haittaa tai vaaraa työmaalla työskenteleville. Samalla myös saamme paremman näkymän siitä, mitä halutaankin tarkastella, kun työmaalla ei ole liikettä. Vieraile osoitteessa coverlogit.fi tai ota suoraan yhteyttä kuvauksessa olevaan sähköpostiosoitteeseen.